niin Seppo Välikremelä, mikä on parasta Jukolan yössä? Tunnelma, kokonaisuus, kaikki se mitä täällä on, eli kuntoilijat, huiput, yleisö, kaikki täsmälleen pelaavat järjestelyt ja koko se Jukolan perinne, niin se on ehdottomasti parasta. Ja sitten tietysti mun kohdalla on ollut ainakin toi Jukolan Sanoma on semmoinen huippukohta tietysti, koska siinä on ollut omaa työtäkin takana, niin se on aina hieno kuulla ja se on yksi osa tätä Jukolan perinnettä, joka vie tätä tapahtumaa eteenpäin ja kantaa pitkälle. Mulla on Jukolassa monta muutakin tärkeää asiaa. Olen sen aikaisemminkin sanonut, että esimerkiksi on hienoa, kun Venlojen viestissä meillä on perhejoukkue ollut, että äiti ja kolme tytärtä, niin ne on hienoja hetkiä ja myöskin hieno nähdä kaikkia kuntoilijoita. Niin kuin O.P. Kärkkäinen aikanaan sanoi, kun oli kuuluttajana killeri Jukolassa Jyväskylässä, niin silloin kun yhteislähtö tapahtui, niin O.P. sanoi, että tästä se Jukolan viesti vasta alkaa. Ja siinä oli syvä totuus.